Terveisiä Transmaasta, eli Alankomaista. Täällä keksittiin 90-luvulla hormoniblokkerihoito, jolla voidaan estää murrosiän alkaminen. 2000-luvun alussa se hoitomuoto vietiin ulkomaille. Se otettiin käyttöön tosi monessa maassa, mutta nyt 20 vuotta myöhemmin on huomattu, että itse asiassa mitään pitävää todistetta ei ole, että tämä hoito edes toimii. Ennen 2010-lukua Hollannissa oli suunnilleen 200 potilasta vuosittain näillä sukupuolen ahdistuksen hoitoklinikoilla ja nuoria alaikäisiä oli 60 vuodessa. Ja tämä muuttui vuoden 2013 paikkeilla. Yhtäkkiä alkoi tuplaantua potilasmäärät ja nousta siitä eteenpäin. Ja vuoteen 2022 mennessä niin lähes 6000 ihmistä oli jonossa hoitoihin ja noin 5000 hoidossa. Ja heistä noin 1600 alaikäisiä. Eli ihan käsittämätön nousu, ja tämä sama ilmiö on havaittu muissakin maissa. Yhtäkkiä alkoi tulla etenkin teinityttöjä klinikoille, joita tämä ahdistus oli alkanut vaivata vasta teini-iässä. Mitä tapahtui vuonna 2013? Mikä muuttui? Yksi, mitä on sanottu selittäväksi tekijäksi, on tietysti sosiaalinen media. Siellä on tahoja, jotka kertoo, että hei, jos sua ahdistaa, tämä saattaa johtua siitä, että sä et olekaan tyttö tai poika. Ja jos sä käyttäydyt tietyllä tavalla, sua kiinnostaa tietyt asiat, se voi kertoa siitä, että hei, ehkä sä et olekaan tyttö tai poika. Mikä on todella erikoista, koska aikaisempina vuosina oli nimenomaan yritetty edistää ajatusta, että sä voit olla monella tavalla tyttö tai poika. Että siis ei tarvi olla niin ahtaissa sukupuolirooleissa, ei tarvi olla tietynlainen, mutta somehan on todella kaupallinen paikka. Ja siellä syötetään varmasti tietynlaista kuvaa, millainen on oikeanlainen nainen, millainen on hyvännäköinen, seksikäs, millainen ylipäänsä on nainen. Niin mä voin hyvin kuvitella, että jos ei tykkää näistä ahtaista, vaativista odotuksista ja siitä naiskuvasta, niin voi tulla sanoa, että hei, mä en halua olla nainen, mä en edes halua vastata näihin odotuksiin ja mä vaan luovun tästä naiseudestä. Mä haluan ne miehuuden edut. Alun perin tämän hoidon kriteereissä oli, että hormoniblokkeleita annetaan potilaille, joiden sukupuoliahdistus on alkanut jo lapsena ja jolla ei ole mitään muita psykiatrisia sairauksia tai tiloja, jotka selittävät tämän ahdistuksen. Ja kolmas kriteeri on se, että vanhemmat tukee lasta tässä hoidossa. Mutta siinä vaiheessa, kun myöhemmin alkoi tulvia potilaita klinikoille nuoria ahdistuneita teinityttöjä, joilla tämä ahdistus oli alkanut vasta teiniässä, niin näistä kriteereistä luovuttiin. Sekä esim. Britanniassa ja Hollannissa on luovuttu näistä kriteereistä ja on vaan ilmeisesti haluttu auttaa teinejä, unohdettu omat hoitokriteerit ja tosiaan alettu määräämään hoitoa myös nepsy-nuorille ja traumatastisille nuorille, joille se ei välttämättä ollenkaan ole se oikea hoitomuoto sen ahdistukseen. Ja aika monikin ilmeisesti näistä nuorista on myöhemmin katunut sitä, että heidän keho on muokattu. Ja vaikka hoidon kannattajat sanoo, että sen murrosiän lykkäämisen ideana on se, että nuori saa enemmän aikaa miettiä, että mikä hänen identiteettinsä on, niin käytännössä lähes kaikki, yli 90%, lähes 100% siirtyy hormoniblokkereista myöhemmin vastakkaisen sukupuolen hormonien käyttämiseen, niin sanotut cross-sex hormones, opposite-sex hormones, eli lähtee tähän transitioitumisprosessiin. Eli kun siihen on lähtenyt, ensin ehkä sosiaalisen transition kautta on muutettu nimeä ja ulkonäköä, sitten lykätty murrosiän sukupuolipiirteiden kehittymistä ja sen jälkeen sitten lähdetty tämä varsinainen prosessi, johon saattaa myös kuulla sitten ihan leikkaukset, ihan elinten poistaminen. Mä haastattelin eilen Peter Wastermania, joka kiinnostui jo vuosia sitten tästä gender-ideologiasta.
Hänellä oli tuttu nuori, joka ei halunnut kasvaa mieheksi, vaan naiseksi, mutta tällä nuorella oli autismikirjon piirteitä. Ja tämä Peter kiinnostui tutkimaan tätä ilmiötä. Ja hän löysi kirjallisuutta, missä käsitellään tätä eroa liittyen siihen transkysymykseen, sukupuoli-identiteettikysymykseen ja autismipiirteisiin. Ja tutkimuksessa on siis havaittu, että sukupuolenhoitoklinikoille tulee paljon potilaita, joilla on neurokirjon piirteitä tai traumataustaa. Peter on eläköitynyt sosiologi, eli häntä kiinnosti tämä ihan yhteiskunnallisena ilmiönä ja hän kirjoitti mielipidekirjoituksen, joka julkaistiin, mutta siitä nousi ihan valtava kohu. Että hän sai siis ihan valtavan määrän viestejä, hän valtava keskustelu keskustelupalstoilla. Hän on kirjoittanut paljon kirjoituksia sen jälkeenkin ja seuraava kirjoitus itse asiassa peruttiin. Ilmeni, että tämän kyseisen lehden toimituksessa oli muutamia toimittajia, jotka loppas päätoimittaja, että tätä kirjoitusta ei pidä julkaista. Ja Peter myös kuuli, että yhdellä näistä vastustavista toimittajista on itsellä translapsi. Eli se motiivi löytyi sitten sieltä, että tällaista ei saa kirjoittaa lehteen. Eli ei kuulosta kovin journalistiselta asenteelta. Ja tosiaan tapasin eilen Peterin ja juteltiin ja se tilanne Alankomaissa on todella samanlainen kuin Suomessa. Ihan samanlaiset kielenkäytöt ja tilanteet. Täällä on ehkä vielä vähemmän julkista keskustelua ja lehdet kirjoittaa tosi vähän, että se on näiden yksittäisten kirjoittajien varassa tämän ilmiön käsittely. Mikä on ihan käsittämätöntä, koska nuorten hormoniblokkerihoito kehitettiin täällä ja nyt on tullut tutkimuksia, tutkimuskatsaus, CAS-raportti Englannissa, jonka mukaan ei tosiaan ole tarpeeksi todisteita, että hoito toimii, niin miten on mahdollista, että Hollannin media ei käsittele tätä aihetta itsenäisesti? Siis ihan uskomatonta. Peter kertoi, että varsinkin vuosina 2021-2022 oli tosi vaikeaa saada julki tekstejä tästä aiheesta. Ja tästä saa niin kuin välittömästi kristillisen äärioikeistolaisen leiman. Ja myös muutamat toimittajat, jotka on kirjoittanut tästä aiheesta, niin on joutunut vaikeuksiin. Ja vuonna 2023 Hollannissa oli vaalit ja nyt niillä on enempi oikeistolainen hallitus selkeästi. Nyt se on vähän muuttunut. Erityisesti 2 puoluetta on kriittistä tätä niin sanottua gender-ideologiaa kohtaan. Ja nyt hallitus on pyytänyt terveysviranomaisilta lausuntoa tästä nuorten hoidosta, mutta Peterin mukaan tämä komitea ei ole täysin neutraali. Et siellä on nimiä listassa, jotka on tuolla akateemisessa maailmassa gender-ideologian kannattajia. Tässä gender-ideologiassa on sellainen piirre, että argumentit muuttuu vähän väliä. Käsitteiden määrittelyt muuttuu ja perustelut muuttuu. Ja tämä hollantilainen psykiatri De Vries, joka on ollut mukana kehittämässä ja viemässä sitä hoitoa, niin julkaisi viime joulukuussa tekstin, jossa hän sanoi, että ei itse asiassa ole tärkeää, toimiiko tämä hoito. Että se on ylipäänsä tärkeää, että ne, jotka psyykkisesti kokee tarvitsevansa sitä, niin saa sitä hoitoa. Että ei se oikeastaan väliä toimiiko se, että pääasia, että heitä niin kuin autetaan tässä ahdistuksessa. Mikä on siis aika erikoista puhetta psykiatrilta, koska näillä hoidoilla on kuitenkin ihan fyysisiä vaikutuksia ihmisten elämään. Ja osa potilasta katuu hoitoja, niillä voi olla pysyviä vaikutuksia hänen kehoon ja elämään ja elämän mahdollisuuksiin, niin aivan käsittämätön lausunto. Peterin mukaan tämä on osa strategiaa, että muutetaan perusteluita. Sitä ei nyt voisi sitten enää kritisoida sitä hoitoa, koska hei, ei se haittaa, että se ei toimi. Ja aikaisemmin nämä klinikat julkaisi dataa asiakkaistaan, mutta ne on lopettanut sen. Ja esimerkiksi sitten taas
tutkimukset, jossa kerrotaan määristä, niin ne on aina pikkasen jäljessä, että ne ei ole niin kuin tämän päivän tilastoja, mitä nyt käsitellään. Ne on niin kuin 2019-2020, eli 4-5 vuotta vanhaa tietoa niissä. Ja Briteissä on kuulemma parempi tilanne, eli koska psykiatri joutuu laittamaan tietyn diagnoosikoodin, niin Briteissä näihin koodimääriin päästään käsiksi. Että ne ei ole piilotettu niin kuin täällä. Että voisi kuvitella, että se on siis laitonta pimittää näitä tietoja, mutta ei kuulemma. Ei, terveysviranomaiset ei anna näitä tietoja julki. Ja Peterin mukaan tämä on osa klinikoiden strategiaa, että ne ei luovuta dataa. Peter myös puhuu siitä, että tämä diagnoosin ei ole mikään selkeä, että millä perusteella se ylipäänsä annetaan. Eli diagnostiikka on heikkoa ja alunperinhan koko transsukupuolisen käsittely erilainen. Sehän oli siis transseksuaali ja potilaat oli alunperin yleensä miehiä ja nyt ne on tosiaan suurimmaksi osaksi nuoria tyttöjä. Peter myös yllättyi siitä, että hänen 13-vuotiaan lapsensa biologian kirjassa puhutaan, että sukupuolinen spektri ja kaikkea vastaavaa tällaista ideologiaa. Eli tällä, että on lopattu oppikirjoihin tätä ideologiaa, niin silloin on merkittävä vaikutus ja merkittävät seuraukset nuorille somen ja vastaavan vaikuttamisen lisäksi. Että nämä on tosi taitavia nämä aktivistit tässä loppauksessa. Ja se on tosi helppoa, koska taustallahan on sateenkaari-ideologia ja seksuaalivähemmistöjen oikeudet, mutta niihin on niputettu sitten niin sanottujen sukupuolivähemmistöjen oikeudet, mikä on siis aivan eri asia tietysti. Peter muistutti, että Helen Joyce on käyttänyt termiä policy capture, eli aktivistien strategiana on muuttaa käytäntöjä muun muassa muuttamalla oppikirjojen tekstejä. Ja Alankomaissa on tosi konformistinen valtionhallinto, eli he on täysin omaksunut tämän aktivistien loppaaman ajatusmaailman. Toimittaja nimeltä Jan Quittenbrouwer kirjoittaa myös näistä aiheista ja hän kirjoitti viime vuonna näin lehdessä. Countries like Sweden, Finland, Norway, France acknowledged that they were on the wrong path and that it's better to turn halfway than to go astray completely. There is one exception, the cradle of the Dutch protocol, the country where it all began, the Netherlands, Transland.